opiskellut työsuhteen aikana ja olet nyt jäämässä työttömäksi tai tulossa lomautetuksi. Mietitkö, miten hän opintojen käy? Minulla on sinulle hyviä uutisia. Voit nimittäin osoittaa mitkä tahansa normaalisti päätoimiset opinnot sivustoimiseksi työhistorialla, kun olet opiskellut työn ohessa ja työnteko katsotaan vakiintuneeksi. Työsuhteen luonne vaikuttaa siihen, mitenkä pitkä työhistoria vaaditaan. Jos olet ollut määräaikaisessa työsuhteessa, niin sinun on pitänyt tehdä töitä ja opiskella samaan aikaan vähintään puolen vuoden ajan. Työtunteja on pitänyt olla vähintään 18 tuntia viikossa. Opintojen etenemistä työsuhteen aikana ei tutkita. Riittää, että olet opiskellut ja tehnyt töitä samaan aikaan. Opintoja ei voi katsoa yleensä sivutoimiseksi, jos olet irtisanoutunut työsuhteesta opintojen vuoksi. Jos sinut sitten taas lomautetaan tai jäät työttömäksi tuotannollisilla ja taloudellisilla syillä, niin sillä työsuhteen pituudella ei ole merkitystä. Opinnot voidaan katsoa sivutoimisiksi ihan sillä, että olet aloittanut opinnot työsuhteen aikana. Silläkään ei ole merkitystä, oletko tehnyt töitä tosiasiallisesti. Riittää, että se työsuhde on ollut voimassa, kun olet aloittanut ne opinnot. Sivutoimisen opiskelun aikana sinun pitää olla koko ajan valmis vastaanottaa kokoaikatyötä ja hakea aktiivisesti töitä. Kannattaa selvittää asiaa TE-toimiston tai kuntakokeilun kanssa. Yleensä opiskelu onnistuu. Ei muuta kuin onnea matkaan. Heippa!